Se on aika pistää Hakuna Matsadaksi. Nimittäin sydämet seuraavaksi valloittaa hyvä sydäminen pahkasikka Pumba kumppaninaan ei niin lämmin henkinen Timon, jonka motosta täytä ensin oma maha ja syö sitten varastoon. Käy hyvin ilmi Magnustimme luonteen laatu. No, mutta Timonin sanoin, kun meno käy kovaksi, niin kova panee menoksi. Ykköstä silmään Pumba. Leikki hammaslääkäriä. Play-Doh tarjoaa kosolti hauskoja leikkejä. Voit muovata, porata ja paikata hampaita. Voit sitten vetää ne taas yksi kerrallaan irti. Dr. Drill and Fill. Play-Doh-uutuus. Uudet tehokkaammat naamiot, kestävämmät panssarisuojukset ja voimakkaammat työkalut ovat muuttaneet Toa ikuisiksi ajoiksi. Toa Nova. Bionicle. Kuusi sankaria, yksi kohtalo. Tuon auta! Mä menen etsimään. Mä saan sen! Mä saan sen! Tänä syksynä valkokankaitten suurin toimintasankari on Stuart Little 2. Elokuvateatterissa 27. syyskuuta. Mikropetsit ovat saapuneet. Ne tottelevat käskyjäsi ja kutsuessasi niitä nimellä, ne vastaavat. Ne ovat ohjelmoitavia ja interaktiivisia, muuttavat jopa mielialaansa. Mikropetsillä on oma luonne ja niitä on 10 erilaista. Tää on mun! Mikropets. Mahtavan pienet ja fiksut lemmikit. Boppin rockersit ovat täällä. Tervetuloa lavalle, tytöt. Monta kivaa nukkia. Muodikkaasti liikkuvat. Pitkät hiukset harjataan sekä kampaus laitetaan. Kitarat, rummut, koskettimet on ja meillä bändi verraton. Valmiina taas koitoksiin ovat Boppin rockersit. Mä saan sen! Ensi sunnuntaina syksyn suurin toimintasankari saapuu Finkino teattereihin. Kitti, satuta mua! Lasten sunnuntai Finkinon teattereissa 22. syyskuuta. Ennakkonäytöksenä Stuart Little 2. Nyt tästä tulikin hiekkalaatikko. Yhteistyössä mukana Nelo.